Hyvää iltaa, Ropecon! On tullut vuoden paras aika, ainakin roolipelaajille Suomessa, eli Ropecon 2023. Tervetuloa! Ja minä olen Elmeri Seppänen, eli tämän illan juontaja. Ja mä oon, niin kuin ehkä äänestä kuulette, Oulusta. Ja no joskus tännekin piti saada joku pohjoisen edustaja puhumaan. En juuri nyt. Kyllä. Ja Ropeconissa mä oon käynyt vuodesta 2004 asti, joka tarkoittaa sitä, että mä olin 14 siinä vaiheessa. Ja nyt, 15-20 vuotta myöhemmin sitten täällä lavalla. Sen lisäksi, että mä oon käynyt Ropeconissa, niin mä oon tehnyt haastatteluja meidän roolipelijulkaisun logiin Ropeconin kunniavieraista tuossa muutamana viime vuonna. Niitä toivottavasti joku teistä myös on kuunnellut. Larppaan ja roolipelaan ja käyn täällä ja kai teistäkin on mahtavaa olla täällä. Mä yritin tulla tänne nopeasti tuosta meidän majapaikasta, joka on aivan vieressä. Ja musta tuntuu, että 10 metrin välein joku ystävä pysäyttää mut. Ja Ropecon on sitä minulle ystäviä, joten tervetuloa te kaikki nykyiset ja tulevat ystävät Ropeconiin vielä kerran. Niin kuin me varmaan kaikki tässä vaiheessa tiedetään, niin Ropecon on Euroopan suurin vapaaehtoisvoimin järjestetty roolipelitapahtuma. Ja niin myös tänäkin vuonna. Teemana meillä Ropeconissa on menneisyys ja tulevaisuus. Ropeconin menneisyys alkoi tietenkin vuonna 1994 Paasitornista, eli 10 vuotta ennen kuin minä ensimmäistä kertaa 14-vuotiaana tänne pääsin. Ja olin siis 4 siinä vaiheessa, kun Ropecon alkoi. Ropecon on alusta asti ollut roolipelaajille suunnattu ja vapaaehtoisvoimin toteutettu. Ja hyvin nopeasti vuonna 1998 Ropecon siirtyi Espoon Dipoliin sieltä Paasitornista. Itse en siis Paasitornia ole koskaan nähnyt. Vuonna 2017 sitten ensimmäisen kerran siirryttiin tänne messukeskukseen. Ensimmäisen kerran, koska siitä 90-luvun harhahypyistä Assemblyn kyljessähän ei puhuta. Sitä ei tapahtunut, eikö niin? Ja täällä me sitten yhä ollaan. Mitä sitten tulevaisuudessa, ken tietää, Suomesta ei taida ihan hirveän paljon suurempaa messukeskusta enää löytyä. Mun ensimmäinen koni oli tosiaan silloin vuonna 2004. Ja siihen liittyi näin myöhemmin ajateltuna yllättävän monta suomalaisen roolipeliskeneen suurta nimeä. Nimittäin mä tulin tänne ensimmäisen kerran siksi, että olin hyvin aktiivinen Mike Pohjolan Myrskyn aika roolipelin foorumilla. Siellä silloin kun foorumit oli vielä juttu, niin me puhuttiin siitä, miten siisti Mike on ja miten siistiä roolipelaaminen ja myrskyaika on. Ja sitten siellä eräs Tuomas Kortelainen, sittemmin Noitahovin roolipelin kirjoittanut suomalainen suuri roolipeliskeneen jäsen, niin oli kyselemässä, että olisiko kukaan lähtemässä Ropeconiin. Ja mä olin silleen, että no kyllä mä muuten, mutta kun vanhemmat ei varmaan päästä, kun mä oon vasta 14. Oulusta tosiaan. Joten sieltä mä sitten loppujen lopuksi Tuomas, joka on mua siis kymmenkunta vuotta vanhempi, oli silleen, että sanot vanhemmille vaan, että mä voin viedä sut sinne. Ja niin minä sitten hyppäsin 14-vuotiaana 25-vuotiaan tuntemattoman miehen kanssa samaan junaan ja matkustin Ropeconiin, Dipoliin. Josta muistan nykyään lähinnä ehkä Dipolin ahtaat tilat, sen erittäin nolon puheenohjelman, jossa esitin kysymyksen, eli toisin sanoen puhuin omasta hahmostani koko salille aivan liian kauan.
Ja sitten toki epämukavia öitä oman auton perässä siinä vaiheessa, kun mulla oli ajokortti tai sitten ties missä salissa yhteismajoituksessa. Eli Ropeconilla on ylhäinen menneisyys, vaikka itselläni ehkä ei, mutta tänään sitten tämä teema menneisyys ja tulevaisuus näkyy Ropeconissa muun muassa sen monimuotoisessa ohjelmassa. Ohjelman teemat liittyy menneisyyteen ja tulevaisuuteen. Meillä on erilaisia kilpailuja, jotka näkyy sieltä teidän ohjelmasta ja ne liittyy menneisyyteen ja tulevaisuuteen. Ja tietenkin sitten, jos katsotte täällä ympärille, niin innostaa kävijöitä pukeutumaan teeman mukaan. Mä oon kävellyt muun muassa samurain ohi tänään ja monen muun olennon, joiden aikakautta en välttämättä osaisi sijoittaa. Mutta sen pitemmittä alkujorinoitta me kutsutaan nyt meidän pääjärjestäjät lavalle. Eli vuoden 2020 pääjärjestäjät 2023. Tärkeitä yksityiskohtia, joita ei pidä unohtaa, kun on ensimmäistä kertaa juontamassa. Eli vuoden 2023 pääjärjestäjät Antti Pollari, Hanna Andersen, Laura Sirola ja Tuukka Jakola. Tervetuloa. Kiitos. Olkaa hyvä. Tervetuloa 30. Ropeconiin. Kun Paasitorniin aikanaan keräännyttiin noin 30 vuotta sitten, suurin piirtein, niin ei varmaan tosiaan ajateltu, että me vallataan koko messukeskus. Mutta samaan aikaan on aivan ihana nähdä, miten meidän yhteisö on kasvanut ja kehittynyt kaikkien näiden vuosien aikana. Nythän on siis 30. Ropecon juhlavuosi ja sen takia me ollaan haluttu tehdä monia asioita isommin ja paremmin kuin ennen. Viime vuonnahan meillä oli kaikki pelit ja ohjelmat aivan täynnä, joten tänä vuonna meillä on yli 100 ohjelmaa lisää ohjelmassa, eli toivottavasti riittää, katsotaan riittääkö. Meillä on myös uusia halleja ja ohjelmasalleja, eli myös tilaa on enemmän kuin koskaan ennen, joten toivottavasti tänä vuonna kaikki pääsee tekemään Ropeconin just sitä, mikä on itselle tärkeää, ja toivottavasti löytämään jotain uutta siinä sivussa. Mahtavien ohjelmien ja ohjelmanjärjestäjien lisäksi meillä on täällä yli 600 vapaaehtoista, jotka tätä tapahtumaa mahdollistavat. Ja tänä vuonna me ollaan haluttu kiinnittää erityistä huomiota siihen, että meidän vapaaehtoiset jaksavat ja voivat hyvin. Ja sen takia esimerkiksi ensimmäistä kertaa meillä tarjotaan täällä ihan varsin ruokalippuja meidän vapaaehtoisille, jotta he jaksaisivat puurtaa pitkää päivää. Ja Ropeconia tehdään mahtavan tiimin kanssa, joka myöskin ideoi sitä, miltä tulevaisuuden Ropecon saattaisi näyttää. Mutta nyt meillä on käsillä lähitulevaisuus, 3 päivää Ropeconia, ja me ei vielä tiedetä, miltä ne tulevat Ropeconit tulee näyttämään. Niissä saattaa olla semmoisia ilmiöitä ja ohjelmia, mitä ei vielä osata visioida. Mutta me pääjärjestäjät halutaan toivottaa teille kaikille hyvää Ropeconia ja hyvää juhlavuotta. Raikuvat aplodit pääjärjestäjille. Kiitos vielä kerran pääjärjestäjille. Ja teidän lisäksi meillä tietenkin on kunniavieraita. Ja tällä kertaa meillä on paikalla Roman Lappat, Massive Voodoo-blogin perustaja ja figumaalaustaiteen pioneeri. Roman on syntynyt ja kasvanut Augsburgissa, Saksassa.
ja tehnyt miniatyyritaidetta ja sen opettamista täysipäiväisesti vuodesta 2009. Massive Voodoo-blogi levittää miniatyyritaiteen ilosanomaa ja kauneutta maailmanlaajuisesti. Sen avulla Roman ystävineen jakaa ajatuksiaan, ideoitaan ja projektejaan kaikkien iloksi. Roman pitää miniatyyrimaalauskursseja kaikkialla Euroopassa, antaa yksityisopetusta kotikaupungissaan ja auttaa figumaalaajia netissä. Massive Voodoo-blogissa on opetusohjelma-osio, jossa on yli 300 ilmaista artikkelia kaikkien iloksi ja avuksi. Ja Romanin lisäksi meillä on paikalla Shut up and sit down. Kannattaa muuten lausua tosi tarkkaan. Shut up and sit down, SUNSD, eli omien sanojensa mukaan maailman paras ja suurin lautapelien arvosteluohjelma. He ovat tarjonneet usein samanaikaisesti sekä älykkäintä että hassun hauskaa kritiikkiä lautapelien saralla yli 10 vuoden ajan. Ja koska lautapelit voivat hyvin ja niiden design kehittyy ja on parempi kuin koskaan, heillä ei ole aikomustakaan lopettaa. So, let's welcome our guests of honor, Roman Lappat and Shut Up and Sit Down, Quentin Smith, Matt Lees and Tom Brewster. Welcome. Welcome. Nice to meet you. Hello. Hello. Excellent. It's very nice to meet you all. That's maybe okay, I suppose. And now we're going to fight? I mean, it's 3 against 1, so I suppose I'll be... I think he's going to win. Not sure. Okay. So, excellent. Thank you very much for all of you for being here. I have just a few very simple questions for you so that our audience members get to know you a bit. Now, I assume you are Roman, and then there's a lot of names. You wanted to see 3 incredibly embarrassing British dances, which we will not repeat now. Are you sure? We have an audience. I mean, I don't think we can. I set us up badly. I don't even remember what the dances were. No, they but were there was bad. dancing. They were bad because they were very... That sounds Wild. like a very traditional Finnish karaoke when you don't remember it afterwards. Yes. So you have had some time. How about Roma? How about you? Moi. Language lessons already? Excellent. I arrived earlier in Finland. I already took 2 weeks of vacation on bike in Finland. And I'm just arrived back in civilization right now. Kudos for having me. Thank you very much. That is impressive. So, is it your first time in Finland, all of you? Yes? Yes. I've been once before, but I wasn't sure if I had imagined it or not until yesterday. Was that also had that something to do with karaoke as well? No, I was sort of saying on the way, I'm like, I think I've been here before, and there was something to do with tar being a thing, that you eat tar, and Yeah, people were sure, looking at me why as not? if it might have been a dream, but it wasn't. I have been here before. And we do eat tar. There was also one amazing thing where Matt and I flew into Helsinki on 2 different flights. Yeah. We didn't know that there were 2 different flights. So both of us were on the plane going, oh my God, they did. Because we didn't think the other one had made it onto the plane. But then we got here and it was fine, but very frightening for a second. Also, I need to make, this is quite alarming because I didn't know we had another guest of honor who has an actual skill. Yeah. Because we don't. Thank you. We don't. Like a beautiful painter? How? We're just 3 British idiots. There's no... I think that's how most role players are, I suppose. Don't get a Nobel Prize for being a clown, unfortunately. Well, you should. Yet. Okay, so on to the more difficult questions. What have you been working on lately? Roman, would you like to start? Anything new coming? Always something new coming. I'm working on a lot of dioramas. I started to frame miniature dioramas to make them look more like art. You can say everything in a frame looks more like art. So let's put 3-dimensional miniatures inside. And yeah, I'm doing a little bit on YouTube recently. Started half a year ago, finally.
Yeah, that's fun. It's a new medium, and I'm enjoying that a lot. So it's a different way of communicating, also to the masses. That's beautiful. And yeah, and teaching all the time. I'm teaching a lot. So Miniature painting. miniature painting, actually, that's my daily job. You can say. I didn't mention it. I am also a teacher, but I teach boring things like English. So, you know. But it's important too. I get described as a boring thing quite a lot. I mean, you have a successful podcast, don't you? Yeah. Yeah. It's really boring. So, so any new boring things for you guys? We've been working on our classic repertoire of video reviews. We've just got a new... Are we going to tease our new video review? It's not even new. A Ropecon. Oops. I was going to hold it. Oh, thanks. A Ropecon. Oh my God. This is going to cause Mr. feedback. President. There's a bit of war. No. We've been working on a new video review, and we'll tease this as a Ropecon special Exclusive. The game that we've just had our minds blown recently is a reprint of Ryan Knizia's Zoo Vadis. It was called Quo Vadis originally. Yes. And now it's about animals trying to kind of escape a zoo. This is all kind of meaningless to you now, but let me tell you, if you Google Zoo Vadis, that board game, It's good. It's good. It's good. Yes. We also have an actual physical altercation in this video. Me and Quince have a fight. Yes. It's pretty good. So you guys just fight all the time? Yeah. Okay. Wrestling. Well, there will be wrestling here later today. on this stage. Yes. So do join for that then if you like. If I want to die. Yeah. Excellent. So the theme of this year is the past and future. I hope you guys maybe knew that. Can you guys share a bit about your journey from your past to this future regarding role-playing games? So what got you here, I suppose? Could you share something about that? I think it was slightly intimidating when someone said that the convention was started in 1994. Yes, because that I was me just earlier. Yes. Don't you speak Finnish? Yeah. He does. I understood every word. Were you just a concept at that point? I was -4 years old. So yeah, my journey's been a long one to get to this stage right now. -4. Yeah, I mean, we were talking earlier, one of the first big conventions we went to was Gen Con in America. And we flew out there because everybody said, you know, it's a big one, you should do it. And I think there were 4 of us sharing one hotel room. We were sharing a double bed. Someone was on a camp bed at the bottom of the double bed. And I think someone might have been sleeping in a cupboard. So it was a bit of a budget trip, but a lot of fun. But now to be here as guests of honor, it's really very, very touching and moving, considering the crap hotel rooms we've stayed in the past. You can prepare then for when we meet again in a few days. I will be asking you, how does Ropecon compare to Gen Con? So better already. There's more licorice. Ropecon, like Gen Con, but more licorice. And better beards. Yes. There we go. Yes. Better access to reindeer meat. Yeah. There's a lot of boxes to tick. Yes. Thank you guys. How about Roman? Yeah, it's a big honor to be here. I'm already told Yuka and everybody I've met, it's a really impressive show. I've been to a lot of shows, also to Adepticon, Nova Open in the States, and also to smaller Italian or European shows. So this is really impressive what you built up here, also from the time, like when you started in 1994. In 1994, I did not paint miniatures yet. I started 2 years later. So, and in the meantime, I would say it's almost, I'm painting and teaching miniature art since 2 decades now. And from my past, I have to say, it's always, let me bring up my dad. My dad is like, it was really hard for me to decide. After studies, I studied to become a teacher, but then I decided to go this path and make my life as a miniature painter. And my dad was always like, Roman, don't do that. You will not make money. You will not be awarded. What if in 5 years nobody paints miniatures anymore? And I was like, yeah, I will try. I will give my best. And now being here would be a moment where I should call my dad and just like... Do you have your phone? Not with me, not with me. So thank you very much for inviting me. It's an honor and a pleasure. Thank you. If not for events like this and being able to be on things like this, I wouldn't be able to convince people I had an actual job. So thank you. Smile, everyone. This is for You're you, Dad. around camera. Okay.
This is for you, Dad. This is for you, Dad. I'm in Helsinki at Ropecon. Thank you. And don't worry, Quinn's already has his dad's number. Thank you. We are honestly blessed with having you guys here. And you will be holding a lot of interesting programs and events here during this weekend. Would you like to mention something, share some highlights about what you're going to share with us or talk to us about or teach us in the coming few days? Please. So we're going to be doing a bunch of different things. Tonight, this evening, we're going to be doing a kind of Q&A, which is billed to be 1 hour and 45 minutes, which I don't think is possible to ask and answer that many questions. We're really not that interesting. But if people do want to come along to that and just pick our brains or listen to us ramble, then you could do that. And also Cardboard Courtroom, I think, is always a lot of fun. We've done this show a few times in a few different countries. And the idea is that people just come up with maybe minor gripes, little rules disputes, something that they've done and they think it was okay, but their friends don't think it was okay. And then we are horrible in a nice way about being quite judicial and getting the crowd to join in. It's sort of a public embarrassment show, isn't it? It really? isn't. I mean, it sounds like that, but actually every time we've done it, it ends up being almost like group therapy for about 400 people. It's really funny and really good, so I'd recommend that. Funnily enough, I was a bit afraid this would be the public embarrassment show before doing this. But luckily, thank you for being absolutely heartfeltly lovely people. Oh, thank you. So, Roman, how about you? Same here. I'm starting tonight with a small introduction in what miniature art and miniature painting is, and also a little bit about my person and the path I took. And tonight I will also take part in the speed painting contest and sit down and paint for 1 hour. And tomorrow I will continue with some lessons about happy painting, what happy painting means for me, and how I included this in my job and my daily life. And then I will also talk about how you can release your inner artist, miniature artist. This will also be a speech of mine for 90 minutes. I'm not sure if this will be enough for all that I can, because I have a lot to say about this. Breaking some rules of miniature painting. And then in the end, tomorrow night, I will have a speed painting class where I do speed painting demonstration. And on Sunday morning, I have a hands-on class with people who want to improve their atmospheric painting in miniature painting. I have got to say, I love the names of your programs. Happy Painting. How lovely is that? How much did you take from Bob Ross? If you know a little bit more about Bob Ross, a lot. Because happy painting does not mean you're always happy, but you are in contact with your emotions. Wow. Yeah. Thank you. Last questions. Any other plans for this weekend or your trip to Finland? Well, you have already had quite a lot, but any other plans, any programs that have caught your eye that you are going to attend, or is it just, are you really preoccupied with what events you are going to hold yourself? I've never done this, but I've role-played my whole life. I've played D&D with one player as me as a GM when I was like this big. But this is my first convention where I'm role-playing for a group of strangers. I'm running The Warren, which is a game where everyone plays rabbits. And it's based on the British tradition of incredibly sad rabbit fiction. So if I have any of the... Do I have any of the 5 players who signed up to that in the room today? Right. It's going to be awful. Like, they have no idea how sad it's going to be. I don't even, so yeah, I'm kind of nervous and excited in equal measure. It's going to be pouring tears into their faces. We're going to be waterboarding them with concepts of sadness. So what, Watership Down? Yes, Things Watership like that? Down. Okay, so very depressing then. The Watership Downer of Watership Downers. My main plan for the weekend really is I ordered something off a menu. I didn't know what it was, and it was some rye bread with some prawns and some salmon on it, and that was really good. And I'm probably going to eat that again. Okay, that is awesome. But thank you for our guests of honor. Thank you very much. Give it Smith, Matt Lees, and Tom Brewster from Shut Up and Sit Down. Thank you very much. Ja sitten ylipäätään tänä vuonna meillä on huikea määrä ohjelmaa Ropeconissa. Muistakaa ilmoittautua työpajoihin, larppeihin ja roolipeleihin Konstissa. Toivottavasti tässä vaiheessa jo tiedätte, miten se toimii, mutta jos ette, niin no emme ala sitä tässä selittää. Siellä riittää kyllä.
wikiä ja ohjeita ja muita. Infotiskiltä löytyy matalalla kynnyksellä teille informaatiota. Kysykää sieltä, he ovat siellä sitä varten. Löytötavarat löytyy myös sieltä. Kunniavieraiden ohjelmia tänään perjantaina Roman Lappatilta Introduction to My Career Miniature Art, Shut Up and Sit Down, Introduction to Shut Up and Sit Down, niin kuin he tuossa kertoivat. Sen lisäksi, kunniavieraiden ohjelmien lisäksi, joita on siis vielä lauantaina ja sunnuntaina myös, meiltä löytyy ihan Ropeconia varten tehty teehuone Aisu. Konsepti rantautunut Japanista tänne meille Eurooppaan, jossa se on merkittävä osa popkulttuuria. Löytyy Ropeconin Cafe 5:stä. Käykää katsomassa. Lisäksi meiltä löytyy Indie-huone ja kokeile pelijohtamista Siivestä huoneesta 204. Löytyy nörttikulttuurivissa, open mic, design- ja pukukilpailua sekä tietysti gaala huomenna. Ja sunnuntaina meille esiintyy upea Another Castle -nörttikuoro. Halli 6 myyntialue ja näyttelyalue lapsille, boffausta, larppeja ja tietenkin pomppulinna. Ovet Ropeconiin 2023 ovat auki ja nyt on aika mennä tutustumaan tarjontaan. Kiitos teille, nauttikaa, viettäkää oikein hauska koni ja mun puolesta palataan asiaan taas gaalassa ja päättäjäisissä. Hyvää konia kaikille! Kiitos ja hei hei!